Sanni Torreblancasta Espanjasta, hei. Ihanaa tätä vuotta. Mulle tuli vahva tunne tulla korttien kanssa katsomaan meille kaikille opastusta ja rakkautta, iloa alkuvuoteen. Täällä on niin ihanaa. Meinasin tehdä tämän videon tuossa ulkona, mutta oli liian kuuma. Tulin sisälle. Eli rakkauden voimakortit on kyseessä. Ja tänään on tosi hieno päivä, koska illalla mä kanavoin täällä rakkauskurssin enkeleiden kanssa. Online ja tallenne. Ja se kurssi, jonka mä ohjaan 4 kuukauden välein, on ollut näiden korttien inspiraation lähde. Eli siellä tuli idea näihin rakkauden voimakortteihin. Ja näissä on siis mun taulut ja Frangen Katjan ihanat tekstit. Ja näitä on 44. Ja tähän videoon tunnustele intuitiivisesti, mikä on se sun numero. Sori, nyt vähän heiluu. 1 on tämä, 2 tämä ja 3 tämä. Minkä sä valitset näistä opastukseksi itsellesi? Mikä kutsuu? Ja tää 1 on liityn yhteen, kortti numero 10. 10 on siitä, kun supisitaan 0, niin 1, ihan mieletöntä. Eli kohta alkaa 17. helmikuuta vaihtuu nyt vielä oleva käärmeen vuosi tulihevosen vuodeksi, ja se on 1. Ja tämä vuosi on siis 1, uudet alut. Ja tässä kortissa otsikko liityn yhteen. Ja mä luen tämän vielä tästä. Mikä on tänään se rakkauden teko, joka yhdistää sinut itseesi, toiseen ihmiseen, luontoon tai kaikkeen olevaiseen? Mene kohti, kohtaa, kosketa, katso, kerro ja kuuntele. Rakkaus kuljettaa erillisyydestä yhteyteen. Rakkauteen mahtuu kaikki. Se oli 1 ja 2. Kiitän edellä kulkeneita. Kortti numero 39. Käänny katsomaan takanasi ja tukenasi seisovaa sukupolvien ja esivanhempien joukkoa. Ota jokainen heistä sydämeesi, hyväksyen ja arvostaen. Silloin rakkaus pääsee virtaamaan ja vapauttaa vanhan. Olet osa loppumatonta rakkauden ketjua. Aivan ihana ja niin tärkeä aihe. Mä todella koen, että viime vuosi on ollut raskas. Haasteita, oppijuttuja täynnä. Ollaan todella käärmeen vuonna luotu nahkaa. Joten nyt viimeistään voi olla ihana aika ottaa edellä kulkaneita sydämeen. Tehdä rauha itsensä ja kaikkien kanssa. Ja kortti numero 3. Puhun kauneudella. Kortti numero 24. Pakassa. Ja siis aina numeron kohdalta tuosta opaskirjasta sit löytyy lisää tekstiä. Mä maalasin tämän taulun Torreblancassa, tuossa Benalmadenan puolella 4 vuotta sitten, kun mä olin ekaa kertaa pidempään täällä Espanjassa. Mä oon 20 vuotta täällä käynyt, mutta ehkä vaan 1 viikkoa 2 aiemmin. Tää on nyt mun 4. talvi pidempään. Ja mä luen tän vielä. Puhun kauneudella. Ja tauluna tää oli meren alaiset maailmat ja kultainen Atlantiks. Viljele sanoillasi rakkautta. Kerro, että rakastat. Kannusta ja kerro kauneita asioita niin itsellesi kuin toisille. Sanat ovat energiaa, niillä on voimaa, jolla voi rakastaa. Totuudellinen puhe tulee aina suoraan sydämestä ja kunnioittaa kuulijaa. Kun puhut kauneudella, rakkaus puhuu kauttasi. Ihan älyttömän ihanaa tätä vuotta. Tee viisaita valintoja. Vie valinnat sydämeen. Ihan selkeästi nyt on jo vauhtia enemmän, energiavauhtia, muutosten voimaa täällä nyt kun on aiemmin ollut. Mutta muista kuitenkin, että ainakin mä oon sitä mieltä, että ihanaa, jos sekä tunne että järki menee samaan suuntaan. Ja jos kortit kutsuu, niin kauppa.viisaselämä.fi, näitä voi ihan ostaa omaksikin. Ja minusta voit lukea lisää valovoimaa.fi. Ihanaa alkanutta vuotta rakkauden taikaa ja hei ihan oikeesti tee rakkauden valintoja. Mä oon tehnyt niitä. Tässä on 1 niistä. Mieti.
Elämä järjestelee kyllä. Kun asetat suunnan, selkeän intention, teet päätöksen ja sitten tietysti teet oman osas siitä, mitä tarvitaan, että sun unelmat toteutuu. Aivan ihanaa tätä vuotta. Kiitos. Moi!